Anteeksi. Otitteko toi just kuvan? En ottanut. Ihan Instastoriesia täällä päivitteli. Okei. Okay. Mä hetken ajattelin, että... Anteeksi, mitä? Kuvasit tuota mun värkkiä just Instaan? Joo, ja nyt päivitän LinkedInia. Miepä yllätetään meidän kynetiliä täällä näin. Ja luo henkilöbrändiä itselleni näiden kondoluomatapausten myötä. No, ette te nyt tolleen vaan voi kuvia ottaa ja laittaa niitä Instagrammiin. Se on salakuvausta. Ei tässä mitään salaista oo. Meillä on monta tuhatta seuraajaa. Nää kondisjutut kiinnostaa jengiä tosi paljon. Tähänkin ajattelin kuule laittaa hashtag mikä kondis, hashtag sakset auki, hashtag tämmönen torttu tänään. Haluatko muuten, että tätä käy sutkin tähän kuvaan? No en todellakaan halua. Mä haluan sairaalaa ylimmän johdon tänne nyt paikalle. Heti! Heti! Mauri! Mauri! Saako Mauri tänne näin? Joo, valitustappaus. En tiedä yhtään mistä. Ihan puskista tuli koko homma. No niin, minähän oota. Joo, kiitos. Hetki menee. Mikäs täällä oli hätänä? Haluan tehdä virallisen valituksen ja rikosilmoituksen. Haluan vaan sanoa oman ja yhtymän puolesta, että me otamme tällaiset valitukset erittäin vakavasti. Meillä on tällä osastolla jopa omaa henkilöä näitä varten, että saamme asiakaskokemuksen huippuun, vaikka olisi tapahtunut hoitovirhe. No virhe tässä nimenomaan onkin tapahtunut. Toi imbesili salakuvas mua someen. Oletko ottanut kuvia jostain piilosta? En ole. Ihan tässä näin otin nips naps. En ollut piilossa. Kyllä sinä turpeinen taju, että sinä pelotat tätä ihmistä. Sitä minä olen sanonut jo vuosia, että lääkäreiden pitäisi olla enemmän avoimempia tuolla somessa, että ihmiset näkisivät meidät myös ihmisinä eikä pelkästään Jumalina. Tässä on selkeästi tapahtunut jonkinlainen väärinkäsitys. Tässä mitään väärinkäsitystä on. Se mikä tässä on väärin, niin on se mitä toi sika teki. Ja se, että mua ei tunnista siitä kuvasta, ei poista rikosta. Etkö sinä täkännyt tätä neitiä siihen kuvaan? No, ei mitään hätää, meillä on hyvitysohjelma. Ostamme näkyvyyttä unohtaneen täkäyksen tilalle sekä hoidamme ohjurit teidän profiiliin, jos näin siis on päässyt käymään. Hän nimittäin on minun viimeinen asiakkaani tänne, niin mitä jos kokkailta sitä live-lähetystä? Niin voisit siinä kertoa sitten ihan omakohtaisia kokemuksia tästä kondiksesta ja millaista se on ollut, sen kanssa eläminen. Se voisi kiinnostaa. Loistavaa out of the box -ajattelua. Sitä kautta kaikki saa lisää seuraajia. No ei tasan tarkkaan käy. Mä tähdyn tänne nyt poliisin paikalle. Sanoiko joku poliisi? Joo, tuota... Kyllähän me ollaan aina käytettävissä, vaikka tuota olikin tässä vähän henkilökohtaisia juttuja hoitamassa. Niin, että mitäs täällä on tapahtunut? Käykö live? Ei käy. En tiedä, että onko poliisi hyvä meidän somessa. Eihän me voida piiloutua pelkistään hyvien hetkien taakse. Somessa pitää olla aito. Pitää näyttää sitä grindausta. Ei kukaan pelkkää pintaliitoposliinia aloa katsoa. Minä laitan liveen päälle. Näin. Joo, tuota live, juu. Ei mitään, kyllä poliisi voi olla livessä tuota. Juu. Se on poliisi Makkonen, eikä ei Kakkonen. Ei tarvi pienempien huoliin. Messi tuli pitää teidän puoliin. Poliisi sentäänkin voi olla aito eikä feikki. Nyt alkaa salapoliisi leikki. Skrrrt, skrrrt. Loistavaa heittäytymistä. Tällaista me tarvittaisiin lisää täällä sairaalassakin. Joo, me ollaan poliisikoulussa, niin käyty somekurssi. Olin priimus siinä. Vasta valmistui, niin asia. Mikäs poliisiasia täällä nyt sitten oli? Salakuvaus. Jaas, hänkö se kuvaa? Nyt otetaan rantti ruot. Ei kun hän. Aha, ei kun. Tuota vasta. Se piti eka tutkia ja sitten vasta hutki, että saisiko niitä todisteita. Joo, siellähän on tuota ihan... Niin. Joo, no tutkitaan sitten. Tää on aika tutun oloinen tuota, joo. Minna. Milla. Merja. Mirja! Mm.
Me ollaan vanhoja tuttuja. Sen takiahan minäkin täällä sitten oon Nyt kun tilanne on rauhoittunut, niin meillä on tarkasta värkkisi kampanja aikana myös ilmainen raskaustesti, minkä nappasin ennen tätä kuvaskandaalia. Niin onneksi olkoon! Olette raskaana! Ja onnea myös isälle. Minulle? Kyllä. Mirja tässä kertoi, että pari kuukautta sitten niin yöilla säät olluna, mistä tääkin tuli, niin sen jälkeen ei ollut mitään häppäninkiä sänkypuolella. Että onnea vaan. Loistavaa materiaalia. Live uudet enkät paukku. No ei sit riittänyt, että tuli kutina, tuli perhana.